2, 3. Yleisöllä tiedottiin, jos laittaa tuonne korkeampaan laatikkoon, niin saa enemmän pisteitä ja matalammat laatikot vähemmän pisteitä. Ja ison pallon käsittely tuottaa aina enemmän pisteitä kuin pienien pallojen. 15 sekuntia jäljellä. Ja maaleja on myös täällä jokaisessa kulmassa peliareenalla, että jos sinne saa pallon, niin... Ja irti ohjaimesta. Eli tällä robotilla on pyörät maassa, sitä ei hyväksytä. Toi robotti hyväksytään. Voitte ottaa robotit alas.